Tervehdys kaikille ja tervetuloa Finteamin Superkymppi-esittelyyn. Tänä päivänä tuolla kauppojen hyllyllä on lukematon määrä erilaisia puhdistustuotteita. Ihmiset kantaa niitä selkävääränä kotiin. On kaakelille ja erilaisille laatalle ja saumalle, kulmalle, nurkalle, kynnyksille, parketille. Ihan kaikille on oma aineensa ja kaapit täyttyy niistä eikä aina tiedä mitä käyttää. Tässä on Superkymppi, legendaarinen yleispuhdistusaine, joka korvaa kaikki edellä mainitut tuotteet. Eli käy niin kotona kuin mökillä, puutarhassa, auton ääressä, lähes joka paikkaan. 1 litrasta Superkymppi-tiivistettä tulee 11 litraa, eli 22 tällaista suihkepullollista käyttöliuosta, ja siinä voi tuon pesutehon säätää itse laittamalla sitten vähän vahvemmaksi tai miedommaksi riippuen siitä, että mihin sitä käyttää. Tämä Superkymppi hajoaa biologisesti, se ei rehevöitä vesistöjä, ei luontoa, ja ei myöskään sitten tuota jätettä sen muovin osalta. Ja kun käyttää Superkymppiä, niin hintaetu on suuremmoinen, eli noin 70% edullisempaa on käytössä, kun ostaa marketista aina uusi valmis suihkepullo. Ja miten sitä Superkymppiä sitten käytetään, miten se toimii? Tässä on tämmöinen klassinen ongelma tahramatossa. Tällä kertaa siinä on nyt väriliitua. Ensimmäisenä tulee mieleen, että aletaanpa kynsiharjalla hankaamaan, mutta ei. Suihkutetaan Superkymppiä, kastellaan se tahra sillä täysin. Ja sitten joko talouspaperilla, rätillä, puhtaalla pyyhkeellä painellaan se lika pois. Koska Superkymppi toimii niin, että se tunkeutuu sinne tuon kankaan kudoksiin ja nostaa sen lian sieltä sen yläpuolelle ja tahra lähtee painelemalla pois. Näin nähdään, että siinä on saatu se väri lähes kaikki tuohon paperiin. Superkymppiä voi käyttää yleispesussa, esimerkiksi lattianpesussa laitetaan moppiämpäri, meillä on täällä puoli ämpäriä vettä ja korkeellinen Superkymppiä riittää tekemään siitä sopivaa esimerkiksi laminaatille, parketille, muovilattioille ja ei muuta kuin moppaamaan. Ja kuten tuossa sanoin, se on erittäin monikäyttöinen, sillä voi pestä niin uunit kuin auton pölykapselit, käyttää keittiössä, kylpyhuoneessa, puutarhassa ja tahran poistona tai tahran poistossa vaatteista niin erittäin hyvä. Ennen kuin laitetaan vaate pyykkikoneeseen, niin vahvempaa Superkymppiliuosta tahraa ja sinne se jää sitten pesuveden mukaan. Ja kuten tuossa todettiin, niin 22 suihkepullollista tulee Superkympistä käyttöliuosta ja kun aina käytetään sitä samaa suihkepulloa, niin jätteessä säästö on aika valtava. Eli tällainen määrä muovijätettä jää menemättä luontoon kaatopaikoille, kun käytetään Superkymppiä.